Petäs kaikille, meikäläinen on Makkonen PvP. Tänään pelataan Minecraftiin minipeleissä. Ja nyt meidän pitää odottaa, että nää on pelannut tämän pelin loppuun. Täällä on aika paljon väkeä pelaamassa tälläkin hetkellä. Ja kommenteissa oli pyydetty, että mä pelaisin mun isosiskon kanssa, niin mä teen ehkä semmosen videon, missä mä pelaan, jos se suostuu. Ja nyt me vain odotetaan, että nais pelannut tämän pelin loppuun. Loppuun. Tässä voi näytellä teille vähän tätä mappia, että ihan hyvä mappi. Tämmöinen. Nyt pitää vaan ottaa, kunnes olen pelannut ton pelin loppuun, jos ne pelais. Mitä on näköjään teen pelaamassa. Mitäköhän nää tekee? Näin, kannalla on lepakko. Lepakko liiklee. Safilla on chesti. Ja nyt pitää vaan loppuhuipennus jo. Niin täällä on aika monenkin tiimi näköjään. 2 vs 1 ja kumpikohan voittaa. Näin. Nyt voidaan taas odottaa. No niin, taistelkaa jo. 20 sekuntia aikaa ja sitten aika loppuu. Shokirves. Onko se puu? 18, 17. Ja mä arvaan, että tämä tyyppi voittaa, mikä täällä menee. Toi punatyyppi. Punainen keltatyyppi. Toi. Hän voittikin. Onnitlen hänelle. Ja nyt aletaan, tai nyt päästään mekin pelaamaan kohta. Ja vain odottaa. Noin. I play Pokemon Go every time. Täältä kannattaa tulla tänne pomppimaan ja kun tässä pomppii tarpeeksi kauan, niin pääsee jumiin näköjään. Kartta-äänestys. Äänestään tuota. Ja nyt me päästään pelaamaan 30 sekunnin päästä. Ja mä en pysty edes näköjään liikkua täältä. Olen jumissa. Mene pois. No, aivan sama. 5 sekunnin päästä päästään pilaamaan ja voittamaan ja rektaamaan.
täällä